Jaakko Mäkitalo, ikä on 32 vuotta ja toinen kausi Aasian tuurilla on puolessa välissä. Sinua on pidetty vähän elämäntapaa ammattilaisena, eli kiersit pitkään Nordic Leagueassa. Mitä tapahtui pari vuotta sitten, että 30 mies sai sellaisen nousujohteen uralle? Kyllä se varmaan melkein kymmenen vuotta tahkottua noita karsintoja vähän joka paikassa puolella maapalloa ja sitten ehkä se päätös siitä, että konkreettisesti päätin, että 3 vuoden sisällä on oltava jossain tai pillit menee pussiin ja ehkä se auttoi siihen, että Aasian tourin karsinnoista sitten tuli vihdoin monien pettymysten jälkeen, niin kerrankin niin päin, että oli lyönnin sisällä eikä lyönnin ulkona. Viime vuonna paras sijoitus oli Intiassa, Intian avointen 5. tilaa, ja pelasit viimeisessä parissa. Kerro vähän niistä tunnelmista. Joo, se oli hieno kokemus ja täytyy sanoa, että eka väylä jännitti aika paljon, että sielläkin par kolmosella lähdettiin liikkeelle ja yleensä haluaisi ottaa sen isoimman nuija aina, kun vähän jännittää, mutta se oli joku rauta 7 taisi olla ja bunkkerihan se meni ja bunkkerista varmaan melkein 10 metriä ja sitten putti sisään, niin se laukasi aika paljon, että se olisi voinut tietenkin lähteä eri suuntaankin, mutta sanotaan, että se ensimmäinen ja viimeinen väylä jännitti aika lujaa, mutta siinä välissä mä olin kyllä jopa vähän yllättynyt, miten kivaa se oli se pelaaminen. Nautin tosi paljon siitä, että oli paljon yleisöä ja hyvät pelurit samat yksi. Minkä tasoinen kiertue Aasian Tour oikein on? Aasian Tour on aika paljon kovempi, mitä mä uskon, että Suomessa tiedetäänkään. Et siellä on muun muassa Euroopan Tourin kanssa yhteiskisoja ja siellä on PGA Tourin kanssa yksi yhteiskisa. Ja siellä on aika paljon Ernie Elsseä ja muita vastaavia, joita on jollain houkuteltu mukaan niihin kisoihin. Et siellä on paljon isoja kisoja, paljon hyviä fieldejä. Ja ei nyt tietenkään rahasummat vielä ole ihan Euroopan tourin tasolla, mutta koko ajan ne on kasvanut. Ja sanoisin, että Euroopan tourin jälkeen varmaan sitten se seuraava rahakkaan tourin. Olet 2 pienen lapsen isä ja Aasian Tour on aika kaukainen työpaikka. Millaisia järjestelyjä isän matkustaminen aiheuttaa? Kyllä se täällä tietenkin puolison toimintaa hankaloittaa jonkun verran, että hän käy kuitenkin koulussa tai töissä jompaa kumpaa koko ajan, että joutuu tekemään aika paljon uhrauksia sen isän työn puolesta, mutta toki mulla on sellainen, että mä yritän 2-3 viikkoa maksimissa olla reissussa ja sitten aina kotiin, ettei ihan naamari unohdu tytöltä. No miten sä pidät kontaktia vaimoja ja lapsiin tuolta ulkomailta? No nykyään on sen verran hyvät internetit ihan joka paikassa ja hotelleissa on aina internetit, että kyllä se on melkein jokapäiväinen rutiini on, että ennen kuin isi menee nukkuu Aasiassa, niin soitellaan, kun tytöt on just päässyt hoidosta, niin soitellaan Skypella tai FaceTime tai mikä ikinä ohjelma toimiikaan parhaiten. Niin kyllä lähes joka päivä yritetään olla yhteydessä ihan kuvan kerran. No mitä on kirjoitettu Jaakko Mäkitalon 5-vuotissuunnitelmaan tästä eteenpäin? Tästä eteenpäin nyt tälle kaudelle kortin varmistuminen taas ja vahvan kortin varmistuminen Aasiaan. Ja sitä myöten pelin kehittäminen siihen vireeseen, että ensi vuonna voisi mahdollisesti jo voittaa kisojakin siellä Aasiassa. Ja kyllä se varmaan viiden vuoden sisällä pitäisi päästä sitten pelaamaan jo Euroopan touria, jos tätä meinaa niin kuin vielä pitkään jo. No miten pelit jatkuvat syksyllä? Nyt lähtee syyskuun puolessa välissä alkaa meillä kisat taas. Lähdetään Taiwaniin ja siitä mennään jouluun asti. Jouluun asti mulla on tällä hetkellä 10 kisaa merkattuna kalenteriin ja siinä on muutama viikon ehtii aina silloin tällä viikon 2 olen kotona ja 2 ja 3 viikon reissuja pari. Onko siinä pelikalenterissa Euroopan Tourin karsinta? Tällä hetkellä ei ole. Että se rikkoo aika paljon sitä Aasian kalenteria, että toki riippuen siitä, miten menee niin kuin siellä muutama ensimmäinen kisa, että Aasian Tourilta on myös
kans mahdollisuus päästä ohittaa joitain vaiheita Euroopan tourissa karsinnoissa, että tota, jos pelit oikein hyvin kulkee, niin silloin voi olla mahdollisuus sitä kautta päästä karsimaan, mutta tällä hetkellä ei ole karsinnoissa. Kiitos Jaakko Mäkitalo, hyviä pelejä syksyyn. Kiitos.